Ja oikein hyvää päivää itse kullekin. Nyt jatkuu turbotape-kasettien kelaaminen ja järjestelmällinen läpikäynti, että mitäs sitä on tullutkaan joskus vuonna 85-86 kopioitua itselleen kavereilta. Nyt vuorossa on vuorossa on siis kasetti numero 2. Ykkönen on kadonnut jonnekin mysteerisiin paikkoihin historian varrella. Ja kakkospuoli. Ja kasetti 2B, niin siellähän näyttäisi olevan vaikka minkä näköistä tavaraa, mutta aloitetaan ihan alusta. Gremlins. Tämä hieno, suosittu, rakastettu kasarielokuva. Minkälainen Gremlins sieltä nyt paljastuukaan? Mulla olisi vähän epäilystä, että tämä olisi Gremlins-tekstiseikkailu. Mutta kyllähän siitä taisi olla... No eipä ollutkaan. Atari Soft 85 ja Crack vuodelta 86. Number of Players. Okei. Okay. Starting Night. Okei. Okay. 2015. Onpas tässä pelissä paljon öitä. No, aloitetaan. Ensimmäinen yö. Mitä? Okei. Okay. Olettaisiin, että pitää kerätä näitä pehmo-otuksia ensin. Pitääkö niitä viedä jonnekin turvaan? Seuraako noin mua? Kyllä. Ensimmäinen mukuvai turvassa. Toinen mukuvai turvassa. Kolmas. Ja sinne mehkuu. Eli voisin kuvitella, että tässä kun on kerran kaksin pelikin, niin kaksin peli on sitten jotain kilpailusta. Oh! Vesilämmikkö! Jos sinne menee tyyppi, niin sehän muuttuu mokomaksi petohirviöksi. Ja tuolla yksi kävi syömässä ja muuttui. Oi ei! Onneksi minulla on miekko. Minä en kyllä muista Gremlins. No kyllähän siinä Gremlinejä teurastettiin milloin mitenkin. Oliko siinä miekka ihan jolla? Leikattiin päitä pois. Ilmasta. Älä syö sitä. Vähän kyytiin. Okei. Tämähän on jännittävä peli. Tämä... Kun tosiaan muistan itse sen tekstipelin paljon paremmin, mutta tätä en muista ollenkaan, mutta koska tämä mulla on kasetilla tässä, niin onhan tätä varmasti tullut pelattua. Minkälainen tämä olisi kahdella pelaajalla? Katsotaan, toivoisin jotain kivaa kilpailullista peliä. Ei, vuoron perään. Tyhmää. Jos kaksi pelaajaa pääsisi yhtä aikaa, niin tähän olisi ollut mainio löytö. Okei. Ei nyt tästä sitten sen enempää. Vuodelta 84 Atarisoftin tekemä Warner Brothersin elokuva pohjautuva Gremlins toimintapeli. Yksinkertainen, tuskinpa tässä on kovinkaan paljon tämän kummallisempaa syvempää sisältöä kuin tuommoinen kentästä toiseen mennään. Kaksi kappaletta Montezumaa. Siinäkin päästään kysymykseen, että miksi? Mutta Montezuma's Revenge. Parker Brothers oli sen 80-luvun alussa yksi näistä ulkopuolisista pelikehittäjistä, joka rupesi tekemään ilman lupaa pelejä Atari 2600:lle ja oli siinä aika menestykseksi yksi tuon aikakauden suurista pelifirmoista. Mutta enpä nyt heti muistanut, että heiltä on tullut myös ihan 64:llekin pelejä. Enkä minä saa noita mitenkään. Miksi siellä on tommosia juttuja, joita ei saa kerättyä? Kummallista. Hyppää. Noin. Aika hieno pääkallo. Tommonen tosi symppis. Okei.
seikkailija sankari vaan tämä kaveri. Teura kuolee. Aha! Kuolee pienistä putouksista ja pienistä laava tuli kammioihin putoilusta. Vaikea on tämä seikkailun elämä. Montezuma's Revenge. Montezumahan oli se, no, amerikkalainen kuningas. Miksi minä hypän nyt tästä? Nyt peli loppuu. Okay. Siinä taisi olla paljonkin seuraajia. Ehkä aarteitakin. Ja ollaanko tässä nyt jotenkin sitten etsimässä? No! Ei uskoisi, että olen pelaamisen ammattilainen. Tai että pelaan aidolla koneella, aidolla tikulla. Pääsinpä sentään tuohon. 8, kyllähän tämä, siis peli on puolelta 8-4, kyllä se näyttääkin varsin 8-4. Olisin jotenkin olettanut, että tässä kun hyppää tästä näin, niin se törmää seinään ja putoaa ja sitten putoaa tästä näin alas asti. Mutta ei ollut ihan niin julma. Oi, saanko mä nyt Mario Vasaran? Joo. Harmi, ettei se tehnyt ompa. No, niin, onpa hieno kenttä. Ja tuolla on tuommoista mahtavaa ansaa. Mitenkään tästä pääsee? Miten mä pääsen tästä alas, kun jos tuolta vasemmalla on tuo ensimmäinen pitkä kuilu, siinä on miekka. Miekka pitäisi hakea, mutta sen alapuolella on sitten tuommoinen nuotio. Tää pitää kokeilla. Mitä tapahtuu? Ne on savuna ilmoin. Aika. No. Jännittäviä ratkaisuja. Miksi hämäri menit sinne? No siis visuaalisestihan... Eihän tää on mitenkään kauhean kököön näköinen. Tietysti on tätä aikakautensa alkeellisuutta havaittavissa, mutta... Niin. No tässä on ihan oikea peli. Sitä löytää sen oikean pelin ja seikkailullisuuden. Kontrollit ovat ihan jees. Mitenköhän tosta selviää? Oho. Mä oon edelleen mukaan joku... Miekka. Okei, mulla oli se miekka. Ihan monipuolisia kenttiä. Tällaista 80-luvun tiettyä kökkendääli-tasohyppelysysteemiä, mutta on paljon erilaisia elementtejä ruudussa ja on aika värikästä, mielenkiintoista kenttädesignia ja haasteita. Ei muuten mitenkään ihan huono peli. Kyllähän tästä näkee, että se on klassikko. Miksi no niin? Ja sitten, että miksi tätä on kaksi kertaa peräkkäin? Onko se muuten vain vahingossa tallennettu kaksi kertaa vai? Eli kyllä, kaksi kertaa sama peli. Eipä siitä sen enempää. Ducks Ahoy! Nyt menemme jälleen johonkin jännittävyyden ytimeen. CBS Software. Joyce Håkansson Associates, eli olisiko tämä ruotsalainen peli vuodelta 1984? Joyce Håkansson. Jänni. Okei. Onko minä jossain? Mä voin ohjata tota venettä. Jollain tapaa. Okei. Nyt mä pääsen kiinni tästä ohjaussysteemistä. Miten millin tarkasti täytyy tällä veneellä olla paikallaan? Kuunnelkaa tätä musiikkia. No niin, nyt mä pääsin kiinni ohjauksesta. Kyllä.
Miten mä pysäytän tämän veden? En miten. Vene ei pysähdy. No, ankkojen kävely on tosi symppis. No niin, minne anka haluaa? Täältä tulee toinenkin ankka. No niin. Tämä on ihan raivostuttavan epäreilu ärsyttävyys peli. Tolleen käsittämätöntä pikkutarkkuutta tähän veneen asetteluun, kun ei pysty pysäyttämään. Raivostuttava. Pelissä on niin, nyt se pysähtyy. Kun tarpeeksi hitaasti menee tuohon kohdalle, niin silloin se pysähtyy siihen sittenkin itse odottamaan. Toimisiko se nyt? Toimi. All right. Mutta minne ankat haluavat? Mitä? Virta hepo, hei! Okei. Tää on tämmönen peli, jonka tarkoitus on räjäyttää verisuonia ja raivostuttaa pelaajia perusteellisesti. Entäs sitten, kun veneessä on kaksi ankkaa? Minne ankat haluavat mennä? Jotenkin heti epämääräisesti ajattelen tässä Space Taxia. No missä se virtahepo nyt sitten kyttää? Virtahepo. Hepo hepoinen. Ankat. Minne te menette? Onko joku paikka, minne te menette? Ankat. Menee tuonne, kokonaan pois. Menkää biitsille. Ei. Ei ne halua. Joo, virtaivon näkee noista kuplista. Mut minne mun pitää viedä näin? Ankat, tyypit. Menkää jonnekin. Ja tuolta tulee taas tyyppi. Joo. Tässä pelissä on yksi pienin detalji, mitä minä en vielä käsitelty. Tää on ihan sepä. Ihan sievän oloinen pieni yksinkertainen toiminta-älypeli. No okei, ankat varmaan haluavat biitsille, mutta missä täällä biitsillä on sellainen kohta, mihin ne voi jättää? Jonnekin tännekö? Ei. No okei, mä kokeilen tätä nyt vielä sen verran, että mä otan tuon yhden ankan ja katson, että saanko pudotettua sen biitsille. Noniin. Hip. Noin. Let's menoks. Virtahepo vaan niin tuolla. Noin, mene sinne. Akka, hyppää kyydistä. Mene sinne. Ei. Tolla tavalla viedään tonne ja painetaan napista, niin sitten akka menee biitsille. Selvä. Tämähän on kyllä ihan sellainen retro-peli, jota voisi peluttaa ihan lapsellisetkin ihmiset perheelleen. Koska tämähän näyttää ihan kivalta. On tämmönen hassu musiikki. Kiva animaatio. Hauskasti käveleviä ankkoja ja vene vähän vapahtaa, kun ankka hyppää kyyti. Eihän tämä ole yhtään hullumpi. Joten jatkamme sitten eteenpäin. Droid Music SCC. Nyt on sitten musakokoelma, eli jokin hyvin varhaisista kosketuksista, eli demoskeleen. 86 napattu musiikit. Swedish Cracking Crew. One Man and His Droid -pelistä. Apu Rebyten sai kriitsit. Siistiä. Eli suomalainen demoryhmä sai kriitsit siinä.
Ja lisää musiikkidemoja tulossa. Chat is still no, okay. Tässähän riittää, riittäisi tutkittavaa näissä scrollitekteissä tutkijoille, että mitä täällä demoryhmät viestii, minkälaisia suhteita siellä on ollut, minkälaisia viestejä tyyppien arjesta kuuluu eteenpäin. Ja tietenkin se, että kuka on saanut kriitsejä ja kuka ei. Oho, painoin kakkosta, kävi näin. Okei, siihen ei sitten ole koodattu ton ihmeempää. Ja taas Swedish Cracking Crew, YR Kung Fun musademo. Okei, tässä sitten voi vaihtaa biisejä. 28. helmikuuta 86, Covenantin koodaama. Ja taas sai purempi kriitsit, siistiä. Purempi oli siis ensimmäinen suomalainen demoryhmä, joka meni maailmalle. Sai mainetta maailmalla. Hienoja arvostettuja herroja. Via Tööröd. Olemme vuotta 85-86, joten tämä... What? Siinä on tehty ihan äärimmäisen yksinkertainen musiikkidemo, ilman edes mitään krediittejä. Ehkä tuolta sorsakuva lähdekoodeja, jos lähtisi konekielimonitorilla katsomaan, sieltä löytäisi jotain, mutta... Onko tämä nyt se Viata Myörän Viata Children biisi? Ehkä en jaksa kuunnella, sori. Cyndi Lauper music demo. Onko syöttiä? Lisää samanlaista. No niin. No. Dyn, dyn. Oi veljet. Niin ne. Tytöt vaan haluaa pitää hauskaa. Tässä on aika paljon musiikkidemoja peräkkäin. Epäilemättä näitä on ollut hirveän kiva kun... Pure Byte! Oi! No nyt, Pure Byte Jipin musa-demo, True Story. Vähänkö siistiä? Eli tämä voisi ihan hyvin olla ensimmäinen Jipin teos, mitä mä olen nähnyt. Eli Jip of Pure Byte, sama mies, joka sävelsi Uuno Turhapuron musiikit. Eli nyt päästiin yhtäköisesti tosi hienosti syvälle suomalaiseen pelihistoriaan. Ja kirjoitan täällä muistiinpanon itselleni, että löydän tämän myöhemminkin. Oi velhä, tähän pitää palata vielä. Olipa hyvä löytö. Kannattaa siis käydä näitä tiedostoja läpi faili kerrallaan. Okei. Okay. The Porsche, okei. Okay. Britti Lafkan osoite. Eli tää on kuvademo. Ei ole musiikkidemo, vaan kuvademo. Siinä on kaverit osoittaneet heidän visuaalisia taitojaan 64:llä ja päästäneet sen eteenpäin vähän mainoshengessä ja toivoneet, että bisnestä kävelisi ovesta sisään, koska he tekevät näin hienoa grafiikkaa. Koodia en nyt suorastaan ihan pysty kehumaan ihan varauksetta sen upeudesta, mutta ei se mitään. Sitten Last Week Cousin biisi. TBL, ei, The Black Lotus, ei nyt varmaan ole ihan The Black Lotus. Huppardin hieno biisi samannimisestä pelistä, The Last Way 8, oli kyllä aika rasittava peli, jos sallitaan sanoa. Kuunnellaan biisiä nyt muutama sekunti vielä. Yksi 8-bittisen aikakauden klassisista hittibiiseistä.
Se oli siinä. White Wedding. Tuleeko Billy Idol musiikkia? Se Mikey Bob. Kyllä, kyllä. No. Voi veljet. Mun pitää ehkä näitä musademoja nauhoittaa ihan omille videoille. Nämähän voivat olla hyvinkin eeppisiä. Olette varmaan samaa mieltä, että tätä ei tarvitse kommentoida millään tapaa. Voi että, Billie Jean. Aha. Oho. Meillä kyynelehdin täällä onnesta. Pikkusen ovat Kuusilos säveltäjät oppineet enemmän tämän jälkeen. What? Stop a team. Tuttu nimi. Border Scroll. Stotettiin oli näitä varhaisen aikojen kovia demon tekijöitä. Ja nyt täytyy tässä tunnustaa, että kun mulla on kuvan muuntimen kautta kuva isolla näytöllä, niin en minä tästä näe niitä bordereita. Mutta tämä on varmasti ollut äimistyttävä siihen aikaan. Ja Karmakamelo. Onpa paljon musademoja. Sitten muutama. Shadow Fox. Okei. Okei. Otetaan vielä Karma Kameleon tähän loppuun. Ja sitten minun täytyykin mennä. Kulture Clubin biisi. 80-luvun suuri. Yksi suurista brittipoppiyhtyeistä. Kyllähän tämän heti tunnistaa. Voi vaihtaa värejä, borderin värejä, miten upeaa. Jepulis, jepulis. Siinä tämänkertainen pelivatkain, jossa päädyttiinkin vähän erilaisille poluille pelien kautta musiikkidemojen ihmeellisen maailman ja päädyttiin siihen, että munhan pitää nauhoittaa nämä kaikki musademot ihan yksittäisinä, koska vanha kunnon Sidin varhainen taivuttaminen ennen kuin siitä osattiin hyödyntää erityisen upeasti, niin onhan se nyt omalla tavallaan kaunista. Kenestä on, kenestä ei. Mutta ei sen kummempaa tällä kertaa. Nauttikaa hei keväästä, ainakin tällä hetkellä minulla on tuolla ulkona aivan upea keli ja minä lähden nyt jäätelölle. Kyllä, jäätelölle. Ei sen kummempaa kuin, että muistakaa tilata Retro Rewind ja olla ihmisiksi. Oikein kunnolla. Kiitoksia. Hei hei, ensi kertaan.